Moro! Se olisi taas aika katsoa seuraavaa Sinisen Härän strategian vinkkivideoa. Ja tällä kertaa on nyt itselle tosi mielenkiintoinen aihe ainakin, eli miten rakennetaan vastustamaton ja toimiva liidimagneetti. Eli katsotaan kaavaa tähän hommaan. Ja sä saatat nyt ensimmäisenä jo kysyä mielessä, että hei, eikö liidimagneetit ole jo kuollut? Et eikö ne kaiken maailman ladattavat oppaat ole niin nähty? Eihän ne toimi, ollaan kokeiltu. Et kannattaako tällaisia enää edes oikeastaan harkita? Ja lyhyt vastaus on nyt tähän kysymykseen, että kyllä ne toimii. Ne ei ole kuollut, mutta siinä on muutama juttu, mikä sun pitää oikeasti hoitaa hyvin, jotta ne saadaan toimia. Eli vaan jos sä teet nämä seuraavat asiat oikein ja paneudut tähän hommaan, niin sä saat ne toimimaan. Mutta voit kyllä jatkossakin epäonnistua, jos et oikeasti ota näitä vinkkejä haltuun. Mä oon kerännyt tähän nyt tyypillisempiä virheitä, mitä tehdään ja miten niitä voidaan myös sitten ratkoa, jotta liidimagneetit lähtee toimimaan. Mutta sun on hyvä muistaa nyt ennen kuin lähdetään katsomaan näitä virheitä ja tyypillisimpiä mokia läpi, niin liidimagneettien tehtävä on ensisijaisesti tuottaa arvoa ja rakentaa luottamusta ja ostajien keskuudessa. Et jos sä sössit tämän luottamuksen ja arvon rakentamisen, niin ne ei tule missään nimessä toimii. Niiden ensisijainen tehtävä ei ole kerätä teille sähköpostirekkaria. Se on kiva juttu, mikä siinä tapahtuu, mutta ensisijainen homma on luoda luottamusta ja arvoa teidän ostajille. Tämä on niin kuin ensimmäinen juttu, mikä pitää niin kuin takoa kaaliin, että tämä homma lähtee toimimaan. Mutta oikeastaan virhe 0, ja tämä on ihan tarkoituksella virhe 0. Eli jos sä tässä epäonnistut, tai jos sä tämän virheen teet, niin sä et onnistuu, vaikka sä tekisit nämä seuraavat jutut paljon paremmin. Mutta jos se liidimagneetin sisältö on huonoa, eli kun käyttäjä lataa sen teidän sisällön, minkä te tarjoatte jossain tietyssä formaatissa, jos se pettyy siihen, mitä hän saa, niin se homma on sitten siinä. Se ei tule sitoutua teidän jatkoehdotuksiin enää sen jälkeen, koska hän kelasi, että no niin, nyt mua on huijattu. Ja tämä on se tyypillinen juttu, mitä monet markkinoijat on mennyt tekemään. Eli älä tee tätä ensimmäistä virhettä, koska muuten kaikki menee siinä. Mutta virhe 1 sitten oikeastaan, että millä sä voit vähän niin kuin sössiä tämän homman, että sä teet heikon lupauksen siihen liidimagneettiin. Ja tässä on esimerkki, että millainen on esimerkiksi rekrytointibisneksessä heikko lupaus liidimagneetille. Se menisi näin, että kattava opas rekrytointiin. Lataa tästä. Vähän parempi ja vahvempi lupaus olisi esimerkiksi tällainen, että 7 varminta keinoa välttää rekrytointimiinat ja löytää parhaat tekijät vuonna esim. 2024. Ja sä huomaat tämän eron. Pikkasen mielenkiintoisempi toi toinen, ja kun sä nimeet sun liidimagneetin tämän suuntaisesti, niin sä tuut näkee paljon parempaa tehoa ja enemmän latauksia sille sun liidimagneetille. Ja tietysti sun pitää myös vastata sitten tähän lupaukseen siinä sisällössä, minkä sä sitten tarjoat sille ostajalle. Mutta toinen moka sitten, mikä voidaan tehdä, niin me tehdään liian heikko laskeutumissivu, että me ei panosteta siihen laskeutumissivuun riittävästi. Eli heikolla laskeutumissivulla ei kosketella mitään ostajan kipupisteitä, ei paisuteta sitä ongelmaa, mikä sillä ostajalla saattaa olla käsillä ja minkä se liidimagneetti voi ratkaista, ei luvata minkäänlaisia ratkaisuja, ei hyödynnetä tämmöisiä bullet-listoja riittävän tehokkaasti, eli ei luoda sitä imua sitä liidimagneettia kohtaan, ja ei edes kerrota, mitä liidimagneetin latauksen jälkeen tapahtuu. Et katso, että se laskeutumissivu on oikeasti tehty minttiin. Sä et halua tehdä tätä huonosti, koska silloin yksikään ostaja ei sitten kiinnostu siitä sun liidimagneetista riittävällä tasolla. Mutta sitten seuraava virhe on tällä laskeutumissivulla esimerkiksi, että sä pyydät liikaa henkilötietoja. Jos sä laitat siihen semmoisen lomakkeen, missä sä pyydät nimen, sähköpostin, puhelinnumeron, yrityksen koon, kysyt milloin te olette rekrytoimassa, haluat uutiskirjeen tilauksen siinä samalla, että sulla on jäätävän pitkä lomake ja ilmainen matsku siinä, niin sä tuut menettää konversioita ja latauksia tosi paljon. Eli pyri saamaan mieluummin iso määrä latauksia kiinni ja lähde sen jälkeen sitten tekee fiksua viestintää. Sen jälkeen älä kysy liikaa tietoja heti siinä alussa. Virhe 4 on se, että sä et hyödynnä kiitossivua oppaan latauksen jälkeen millään tavalla. Eli kiitossivut on yksi paras paikka ohjata käyttäjää eteenpäin sen sitoutumisen jälkeen. Sä voit tarjoa esimerkiksi jotain lisäsisältöä liittyen siihen liidimagneettiin. Sä voit tarjoa jopa jotain maksutonta konsultointia siinä kohtaa, kun se on ladannut sen ensimmäisen jutun. Maksutonta sparrausta tai jotain, mutta tarjoa jotain, mihin se käyttäjä voi sitoutua sen liidimagneetin latauksen jälkeen. Tän aivan liian moni jättää käyttämättä ja ei edes välttämättä ohjata mihinkään kiitossivulle, vaan saattaa tulla vaan tämmönen viesti, että kiitos, tää matsku on tulossa nyt sun sähköpostiin. Älä tee näin.
Ja virhe numero 5 on se, että sä jätät ostajan yksin sen oppaan latauksen jälkeen. Sä oot tyytyväinen siihen, että sä oot saanut sen mailiosoitteen ja homma tyssää niin kuin siihen. Tai sitten sä lähetät sen liidimagneetin latauksen jälkeen yhden viestin, minkä viesti on se, tai niin kuin sanoma on se, että hei, keskustele meidän asiantuntijan kanssa tai pyydä meiltä tarjous tähän hommaan liittyen. Ei tule ikinä toimia tällainen. Sun pitää suunnitella se jatkopolku paljon paremmin. Ja tällöin tulee myös pelin mukaan markkinoinnin automaatio. Ja tässä on yksi esimerkki siitä, että millainen liidimagneetin lämmittelysarja voisi olla esimerkiksi tämmöisen rekrytointioppaan latauksen jälkeen. Me saadaan tämmöinen epäilevä ostaja promotion kautta lataamaan se meidän liidimagneetti ja me toimitetaan ensimmäisellä viestillä se liidimagneetti hänelle sähköpostiin. Seuraava viesti, mikä voisi lähteä esimerkiksi parin päivän päästä, on hänelle, että otsikossa voisi lukea, että pommin varma rekryilmoituksen pohja, lataa tästä käyttöösi. Eli me ruvetaan tuottaa lisää arvoa siihen samaan aiheeseen tälle ostajalle. Nyt hän on ensin ladannut matskun, missä tietää, että näin sä taklaat tärkeimmät rekrytointimiinat, ja sen jälkeen me opetetaan hänelle, että miten hän luo vastustamattoman rekryilmoituksen. Seuraava viesti voisi olla esimerkiksi tämän tyyppinen, että näillä 15 haastattelukysymyksellä saat selville hakijan täyden potentiaalin. Eli nyt me ollaan väistetty ne miinat, me ollaan annettu hänelle ohjeet hyvän rekryilmoituksen tekemiseen, ja nythän me jo jeesataan sitten, että miten sä haastattelet ne sun hakijat hyvin. Ja sitten viesti 4 voisi olla esimerkiksi tämän tyyppistä, että pienennä rekrytoinnin kustannuksia jopa -40%, katso miten ja varaa konsultointi meidän asiantuntijalta. Eli me luodaan vielä lisää arvoa, autetaan häntä madaltaa rekrytoinnin kustannuksia ja sen jälkeen tarjotaan sitten meidän asiantuntija-apua, jos hän sitä haluaa. Eli niin kuin sä huomaat, me rakennetaan luottamusta ja annetaan arvoa jatkuvasti lisää. Ja tämä on se, mitä tosi moni ei tee, ja sen takia ne liidimagneetit ei tule koskaan tuottaa mitään arvokasta bisneksellekään. Virhe 6 on sitten, että tämä konsultointi, mitä me tarjotaan sitten esimerkiksi tämän lämmittelysarjan jälkeen, niin se on liian heikko. Usein näkee tällaisia heikkoja lupauksia, että sanotaan, että keskustele asiantuntijamme kanssa. Aika harva haluaa vaan keskustella jostain syystä asiantuntijan kanssa, vaan siinä konsultaatiosta keskustelussakin pitäisi olla jotain arvoa. Sä voisit muotoilla vahvemman lupauksen tästä konsultaatiosta esimerkiksi näin. Varaa 30 minuutin sparraus, jonka aikana kuulet rekryprosessin heikot kohdat, kuinka korjaat ne ja miten voitte säästää rekrytointikustannuksissa jopa 40%. Pikkasen enemmän on halua ja intoa varata tämmöinen keskustelu, kun sä tiedät, mitä sä tuut sieltä saamaan. Virhe 7 olisi sitten tällainen, että sä et jatka arvoa tuottavaa viestintää, vaikka se ostaja ei tarttuisi tähän sun syöttiin heti ensimmäisellä kerralla. Eli vaikka se olisi mennyt koko tämän lämmittelysarjan siitä latauksesta sinne konsultaation tarjoamiseen loppuun asti, niin ihan kaikki ostajat ei todellakaan tule tarttua siihen sun tarjoukseen. Mutta jatka sen jälkeen hyvää, arvoa tuottavaa sähköpostiviestintää. Älä jätä sitä ostajaa yksin, vaan jatka arvon tuottamista, voita se luottamus ja sitä kautta sit sä voit oikeasti rupea saamaan niin keskusteluaikoja itsellesi lisää. Mutta siinä oli noin tyypillisemmät virheet ja mitä sun kannattaa huomioida, mutta tässä vielä muistutuksena, miten sä saat liidimagneetin oikeasti toimimaan. Luo liidimagneetilla arvoa ja rakenna luottamusta. Älä lähetä mitään skeidaa sinne ostajille. Muodosta vahva lupaus sen liidimagneetin ympärille. Tee semmonen laskeutumissivu, mikä pakottaa lähestulkoon sun ostajat lataamaan sen matskun. Älä kysy heti liikaa tietoja, älä tee liian pitkää formia ja tee kynnystä liian korkeaksi siihen lataamiseen. Hyödynnä kiitossivua. Älä jätä ostajaa yksin latauksen jälkeen, vaan tee hyvä, johdonmukainen lämmittelysarja, millä sä luot arvoa. Oikeastaan pinoaa arvoa niin kuin viesti toisensa jälkeen. Ja tarjoa sitä myynnillistä jatkosteppiä vasta sen arvon tuottamisen jälkeen. Ja jos ei se ostaja tartu sun syöttiin, niin jatka sitä sähköpostiviestintää myös sen jälkeen. Siinä oikeastaan ne, ja jos sä haluat rakentaa tällaisen toimivan ja vastustamattoman liidimagneetin, niin me ollaan totta kai valmiit jeesaamaan siitä, ja me muutenkin autetaan meidän asiakkaita löytyy paremmin verkosta, myymään enemmän ja kehittyy oikein tiedon ja datan avulla. Kiitos, että katsoit tänne asti ja nähdään taas seuraavalla videolla. Moro!